Hui! Mä odotan, että toi olisi niinku kuivat, niin mä voisin naputella tämän vihdoin pois täältä. Ja sitten tuossa on levitetty tommonen rasva. Siinä on niinku, mitäs siinä oli? Ruokaöljyä, oliko se sitten mäntysuopaa, mitä siinä oli? Ja vettä. Niin se levitetään tähän, ettei se tartu sitten toi kipsi. Mutta toi on eka tehty savesta toi. Ja sitten kaadettu tämmönen kipsikasa päälle. Ja sitten kun se on kuiva, niin sitten se on kaivettu se savi pois. Ja tossa on jämä. Niin. Nyt se on rasvassa. Ja seuraavaksi siihen kaadetaan kipsiä. Tuolta. Tuohon. Sitten mulla on yläkerras kesken se vaneriveistojuttu. Mä jatkan sitä varmaan tänään, kun tässä on aika paljon odottelua. Täällä on ihan sikakylmä. Mä unohdin mun neule. Pitää hakea varmaan kaulahuivi. Rasvaa. Kipsi. Lisää kipsi. Rasvaa. Uhu. Tolle sitä paukuteltiin. Nyt se tuli. Kissanainen. Nyt voi pistää toisen, kolmannen, neljännenkin. Shaida-makea. Mutta sen voi fiksata kyllä. Tämmönen tuli. Miau miau. Sitten mä pistin tähän uudestaan rasvat. Mä teen näitä ehkä kolme kappaletta ja maalan eri lailla, jos mä laitan vielä tähän rasvaa. Ja tätä mä teen varmaan yhden. Voi olla, katsotaan jos mä innostun, niin sit lisää. Jee! Tommonen kiitos. Piti ostaa jotain makeita. Makeaksi. Jatkoin meidän kipsihommia ja onnistuin sillain 90%. Joo, se ajoi tosi tiukassa kyllä, kun siinä on siis se, kun tehdään se muotti, niin se pitää niinku rasvata ja mä olin ilmeisesti laittanut vähän rasvaa. Mä kyllä laitoin niitä varmaan ehkä 3-4 kerrosta, mutta kyllähän se imee, että olisi se tarvinnut varmaan enemmän ihan suosiolla. Sillä että siitä jää semmonen kiva kiilto. Niin. Se oli varmaan jäänyt vähän vähälle. Ja tuli aika pari tuntia paukuteltua. Sitten oli opettaja ehdotti, että upottaa se tonne veteen. Kun siellä oli sellaiset pienet hiusmurtumat, niin sieltä pääsi vesi sinne sisälle. Ja sitä piti pitää siellä veden alla niin kauan, että ne kuplinta lakkaa. Mä pidin siellä, ja se oli aika pitkää, se pulputti tällaista pitkää. Et lopuksi oli sellaista ihan pientä putua, mä mietin, mutta se oli kai sitten pehmentänyt sitä muottia sen verran, että se sitten hajosi 3 osaa. Shaida-makea. Mutta se itse kipsityö tuli ehjänä. Mikä on ihan fine. Ja se, ne muotit saa kyllä korjattua sillä, että heittää jotain just lisää kipsiä ja sitten jotain säkkikangasta niihin railoihin tai jotain, että se pysyy kasassa ja näin. Ja sitten
mikä niin tokana aukasin sitten, niin tuli vähän helpommin. Aluksi koitin sillain, niin kuin selkäpuolelta, niin kuin toinen vaihtoehto siis, että jos haluat, että se säilyy se muotti ehjänä, niin sitten tavallaan sieltä takapuolelta paukuttelee sillä hissukseen, ei liian kovaa, mutta liian hiljaakaan sillä pehmeä alustan päällä. Tai sitten voi toiselta puolelta, niin kuin väärältä puolelta niin kuin paukattaa lujaa, niin että se halkee. Periaatteessakin olisi sillä voinut mennä, mutta en mä halunnut. Mä halusin säästää, kun mä halusin tehdä sitten kissanaisesta kissanainen. Ainakin 3 sellaista eri versioa. Niin paukuttelin sitä sitten sieltä takapuolelta ja se tuli sieltä ulos. Sillä ihan niin parin lyönnin jälkeen. Ja mä olin, että pieni hiusmurtuma tuli toiseen puoleen, mutta ei sillä, että se olisi niinku haljennut. Senkin saa tosiaan korjattua. Sitten mulla on nyt vielä, mä nyt on koko eilisen päivän ja tämän päivän rasvaillut sit sitä 3. teosta. Rasvaa. Kissaa, sitä pallopääkissaa. Sanotaan nyt vaikka pallopääkissa, kun sillä on aika iso pyöreä otta. niin. Siitä, että jos mä huomenna kun mä menen kouluun, niin mä saisin sitten pistetty ne kipsiin. Sen ja sitten sen kissanaisen. Ja sitten paikkautuu sen jakolliteoksen. Niin sitten on aika jepa. Ja sitten mä oon nyt vihdoin sivupuhteeksi saanut aikaiseksi jatkaa grafiikan kurssin aikaista sellaista Vanerin kaiverusprojektia. Sitten tulee vähän niin kuin tämän käärmeen vuoden juttu, niin mun pitäisi saada se helmikuun puoleen väliin mennessä sitten. Mutta pistin nyt mun uniakin ylös, kun joulun välipäivinä on sellaisia niin kuin pyhiä öitä, että näkee tulevan vuoden tapahtumat kuukausittain. Sitten vähän eri versioita, että onko se niinku, onko 24-25, onko se jo tammikuu vai onko se vasta niinku yleisuni. Mä luulen, että mä näen jo 23-24 on sellaisen yleisune ja sitten oli niinku tammi-helmikki ja aikamoista sellaista. Mä en muista mitä kaikkea oli, mutta kaikenlaista. Vähän kevät eikä se jännittää, mutta kyllä se loppuvuosi tuntui, että siinä oli enemmän toimintaa. Ja tää tammikuu oli aika kiva kyllä. Mä nyt alan tässä selittää, kun ne on jotenkin absurdeja. Ja plus mä en saa mun käsialasta selvää. Se on sitten mysteeri mullekin, että mitä silloin tapahtuu. Joo, en tiedä. Siinä keväällä oli joku inhottava toukokuulle. Oli joku vähän inhottava uni, missä oli joku noita. Ja sitten mun kamat pöllittiin ja mä olin tosi surullinen siitä. Jatkoi silti koulussa puuhalla, mutta eikin tämä oikein kiinnostele. Mä itkeä hirusti siellä. Sitten siellä muutenkin ihan villiä se meininki siinä. Niin. Tästä ei mitään crazyä tuu. Tästä jopa sellaista jotain ehkä mentaalista vastetta tai jotain sellaista. Koska mulla oli vähän vastaava semmoinen hyökkäysuni pari vuotta sitten, mikä osui tammikuulle. Mun piti muuttaa Tampereella, mutta sitten mä en uskaltanut mennä siihen ekaan kämppään, että mä peruin se. Mutta sitten mä jotenkin ahdistin niin paljon, niin mä etin vaan toisen kämpä. Mulla oli siis kämppä irti sanottu, että mulla oli pakko muuttaa, mutta se ei ollut sitten se eka upea, mikä olisi ollut mut täydellinen. Vaan sitten joku toinen, missä oli sitten 2 kämppistä. 2 kauhukämppistä. Toinen nyt ehkä on vähän rauhoittunut oppinut, mutta toinen oli nyt vähän tapojensa orja niin sanotusti. Terkkuja. Rakkaudellisia terkkuja. En kaipaa sitä aikaa enää. Olen tyytyväinen tähän omaan elooni ja talooni. Etenkin kun mulla nyt on ekaa kertaa elämässäni vihdoin 3. Että mulla on kaikki nämä huoneet ja ne on niinku mua varten. Että siellä ei ketään tosiaan ole siellä toisessa huoneessa ja täällä. Että mä saan ihan itse mennä täällä miten mä haluan. Ja ne asiat tosiaan, mihinkä mä jätin ja sotkut on vaan mun sotkuja. Tää on niin ihanaa. Mistä vaihtaisi pois? Sillä varmaan, että no miettii jos joku kumppani on, mutta mä nyt olen tässä 16 vuotta polkenut yksinään, niin en tuskin sitä nyt heti tulee. Jos tulee, niin sitten se on kyllä niin upea, että se, mä en tiedä, sit se sopeutuu, se istuu niin kuin nenä päähän, että se on mun taskusta jossain. Tai sitten se hommaa meillä vaan vitu ison talo. Toisen ulkomaalta ja toisen täältä. 3 jostain mökistä rapista, en mä tiedä. Että sillä on sitten massia, niin ei tarvitse katsoa toista koko ajan. Muutenkin vähän miettinyt kaikkia rakkaasti, vähän työstänyt itsensä tai sillä viimeisiä niin
ja jämiä ja jotain oma arvotunnan puutteita tai sellaista huonoa itsetuntoa tai tällaisia, miten sanoisi, hylkäämisen kokemuksia työstänyt ja oppinut taas ehkä vähän avaamaan sydäntä sit sille ajatukselle, että ehkä on olemassa joku, että ehkä se ei ole vaan kuollut se mun sitten tyyppi. Ja tyypit, ketä tässä nyt sitten on, se tulee ja menee. Mä en tiedä kauan mä vielä sitten elelee, vaikka 100 vuotta. Toikin vähän ärsyttävää, kun mä en tiedä, että siis mä tiedän, että mä olen semmoinen romantikko tai semmoinen rakkauden näköinen. Mä oon niin kuin lover girl, henkeä vereen. En kuitenkaan semmoinen liian siirreppinen, vaan ihan semmoinen klassinen. En mä tykkää sitä epäreaalisesta prinsessahötöstä, mutta kyllä mä nyt odotan sellaista vähän prinssiä ehkä kuitenkin saapuvaksi, jotenkin kohdatuksi. Niin. Mikähän ajatus rata mulla tässä nyt oli? Jaa. En tiedä. Jaa. Niin. No, olisin mä siitä rakkaasti tuossa voinut puhua, mutta ei kai mulla mitään järkevää sitten. Niin, sitä, että sitten ei aina tiedä, onkohan jotenkin kyseenalaista, että onko se niinku oikein halu olla jonkun kanssa tavata joku, vai onko se vaan semmoinen yhteiskunnan joku oletus, mikä mut on vaan kasvatettu, että mun aivot on jotenkin niin sopeutunut tai uriutunut siihen, että nyt pitäisi olla joku ja odottaa jotakuta tai pyrkiä siihen, että on jonkun kanssa. Se olisi musta kyllä kivaa, mutta en mä löytänyt sellaista, mikä toimisi mun kanssa niin paljon. Tai sellaista, että suhdetta, että missä mä en joutuisi jotenkin pienentämään itteeni sellaisiksi suupaloiksi. Tai jotenkin lopettamaan, mitä mä teen. Kun se on vähän sellaista, että okei, nyt löysit joku ihana ihmisen ja okei, jos haluat jatkaa, niin vuoden päästä kysytään, että minkä raajan sä haluat pois. Että haluatko sä käydä vai jalat. Sitten sun on pakko niinku valita, jos sä haluat jatkaa. Okei, no vasen käsi, kun mä oon oikeakätinen. No. Sitten menee taas vuosi, okei, no minkä raajan sä nyt haluat pois. No, vaikka oikein käsin me tilvittää, että en mä voi vielä lauleskella ja löytellä ja syödä. No okei, no sitten taas 3 vuosi, että mikä sitten otetaan. Niin on vaan semmoinen torso etestänsä. Vähän semmoinen, että niinku, että lapsi saa näkyä, mutta ei kuulua. Se on vittu lapsi. Niin. Että semmoinen joku, tietty sama tyyppinen tai semmoinen joku luova ihminen, mutta millä on kuitenkin järki päässä jalat maassa. Niitä on vaikea löytää sellaista kombinaatiota. Kyllä mä koen, että mulla on suhteellisen järki maassa, mutta kaikki ei varmaan sitä mieltä ainakaan mun siskoissa tätä katsoa, mutta sillä lähtökohtaisesti ja pääsääntöisesti. Jos teen päätöksiä, niin olen tehnyt ne harkitusti, vaikka se ulos tai sillä niin kuin sanallisesti näy, että voisi se vaikuttaa jotenkin yllättävältä, mutta olen jo pitkään miettinyt ja valmistellut kaikki asiat silleen, että vaan kun mä tein sen päätöksen, nyt suitset sukkelaan, onnistuu mulla tämmöinen niin suunnitelma, että A, B, C, nyt menen kissa kävelee. Okei, ne tietty aina onnistuu, mutta siis sillä pääpiirteet, että joo, että se taiteilijasielu olisi, mutta niillä on myös vähän sellaista, no niin, omalaisia persoonia, oma-arvontuntoisia ihmisiä, että voi olla vähän sellaista päikseen menoa. En tiedä. Monenlaista ihmistä ja monenlaista suhdetta ja monenlaista tarvetta ja monenlaista tyydyttävää yhteiseloa tai epäyhteiseloa. Vähän tämmönen kökkäinen tukka. Tää oli tämmönen heräsinnäin kampaus. Ihan hauska. Joo. Kai mä syön nyt tuon. Jos mä rukoilen, ettei mun käsi on ihan paskana tosta raputtelusta. Kun mulla on vähän jännetuppiongelmaa tossa, se uusiutuu. Levolla ja venyttelyllä. Silleen.
Ketään muuta ei ole täällä. Joo, kyllä melkein saisi laittaa vierassuaa. En tiedä. Karvat ainakin pois. Eikö se oli? En tiedä. Onko? No hyvä. Hyvä. Nice. Cut. Sitä kuin Lady Gaga. Cut. Praise God. Wow, best time. Tämmöistä. Muuten ostin tämmösen kolmikielisen soittimen. Ja mä en ole ihan varma, että mikä se on. Mä veikkasin, että luuttuu. Tai balalaikka, mutta ei se kyllä sekään ole. Sitten mä googletin ja mä löysin niinku täysin vastaavan tällaisen samanlaisen. Niin se oli jo... Ota, mun pitää googlettaa, mä en muista ehkä mikä se on. Domra, se oli Domra. Eli venäläinen soitin. Se artikkeli, mitä mä löysin, niin sanoi, että sormintasoitin. Et sormista nyt kai soitetaan, mutta... Mitähän söpö, mä sitä vähän virittelin. Kyllä mä sain kivan soinnon tästä. En tiedä missä pitäisi olla, mutta katsotaan. En ole siis mikään ammattilainen, että ihan vaan sormi. Korvakuululta, ei sormikuululta. Mutta siis periaate, että kiristää, niin tulee korkeampia ja löysentää, niin tulee matalampi. Sitten kun se on semmonen harmonisia kuuloinen, niin sit se voi olla kai oikein. Mitähän mä se saisin? Jotenkin silleen. Tää niin siellä. Aika kivan kuuloinen kyllä, vaikka se onkin ihan epävireistä silleen, mutta... Ja kun joku soitin niinku joskus laulaa silleen, tai jos jotenkin istuu hyvin, niin toi kuulosti sillai, tai istui silleen hyvin kätteen. Kuulosti ihan kivaltakin. Mä menen kyllä kohta suihkuun, sit... Järjestikö meni korkkiin, mut en mene. Mulla on aprikoosikiisseliä. Mä pistän sitä mannapuuroon. Et sitä mä voisin syödä, mut sit mulla ei aamuun sitä. Mulla on kyllä tänäämunen puuro. Mä teen aika iso annoksia aina. Mä teen joka aamu siis keitän mannapuuro. Ja sit mä syön sen mitä syön. Yleensä mä saan syötyä, joskus mulla jää pieni köntsä. Ja joskus ei niinku mitään. Yleensä nyt jää aika paljon. Nyt jää melkein varmaan 1,5 suositeltua annosta. 2 ihmisen edestä varmaan sitä. Niin. Se on siellä ottamassa. Siinä on sitä kiisseliä. Eli periaatteessa mä voisin syödä sen nyt. Nyt. Moi. En ole ihan yksin täällä. Mitä? En ole ihan yksin täällä. Täällä on niin pimeät vaan kaikkialla. Ai, pelottaako? Mä vähän olin niin, ei meni kotiin. Joo. Mä ajattelin, että mä teen pitkästä aikaa tällaista hoisin kastiketta ja nimenomaan nautaan
oon syönyt niin paljon kanaa ja possua, että tulee ihan korvista ulos. Ja mulla varmaan menkakki tulee kohta. Niin lihana, haluni on suuri. Mutta niin, se mitä piti sanoa, että tuore inkivääri, niin muuttaa ihan koko peli. Ostakaa tuoretta inkivääriä. Se on hyvä. Näin. Bon appetit. Syömisiä. Jei. Tein mummun lahjaa. Ja sit tuli tommonen. Muistelen, että oikein rumatakissa, mutta no en mä tiedä, ei se oikeastaan oo. Se ehkä sen tyylinen, mitä mä yleensä teen. Mä koitinkin tehdä ehkä vähän tällaista erilaista. Siellä on, no, pikkusia fisuja. Kujakolle. Miau. Ja 26. Joo. Tää on siis kipsiä, kuten kuuluu ja näkyy. Ja maalasin noilla guasseilla. Mä otin tuollaisen testipalan tuolta roskiksesta, että mä näen vähän mitä se menee. Ihan nättiin. Vesivärit olisi ehkä toiminut kanssa. Kyllä tää vähän jää tollain paikoittaa leikikkeeksi, mutta niinhän se guassi tekeekin. Että se vähän niinku peittää niinku osan. Niin kuin täälläkin jotain tuollaista vaaleampaa. Ja tuossa keskellä ainakin näkyy, kun on vedetty noita viivoja. Ei se mun mielestä nyt haittaa. Ei tätä niin läheltä ehkä katsota. Miau, kissa kipeä taivaaseen. Joo, semmonen projekti tälle iltaan. Mulla on vielä päivän meikikki. Huomaaks mun 5 kilon silmäpusseissa mitä? Tämmönen luukki korostaa niitä. Siis on hauska, se vähän elää omaa elämäänsä. Et välillä kun on tämmönen pörrötukka, niin mä vähän tavallaan jätän sen tollaiseksi. Se on vähän kuin tämän blow-outti. Niin mä olen jotenkin tykästynyt tähän. En tiedä näkyykö tästä valkoisella aika paremmin. Joo. Tai sit jos mä jos ei kikkarat toimi tai tee yhteistyötä mun kanssa, niin sit mä tosiaan saatan vaan föönata ne. Siis antaa vettä suihkipullosta pyöräharja fööni. Vähän niin kuin lämpöinen joko sisäpäin tai sitten tonne uloskin päin. Sekin on aika semmoinen hauska sähäkkö. Kun mä ajattelin aluksi, että mä en todellakaan laita sitä ulospäin, koska sit se on niin semmoinen Twilight. Mut sit mä olin yksi päivä sillä, että mulla on vähän sillä niin kuin sähäkkäolo. Mä haluan, että mulla on sähäkkä. Niin testasin sitä sitten. Tuossa toi tämän maalauskurssin taulun tänne ja toi mikä oli näyttelyssä. Tällä mä niinku hainkin kouluun. Oli yksi niistä teoksista. Ja täällä minun pikkusiskoni tekemä taulu. Hän on, olisiko nyt 11 V. Täällä. Aika menee niin nopeeta, mä en niinku tiedä. Tuossa on myös yksi työ, jolla mä hain kouluun. Niin, siis kiva kun tää niinku alkaa. Siis kiva, että nyt alkaa olla näitä niinku uudempiakin töitä täällä. Et kun mulla on aina nuo samat vanhat, mitkä tää nurkissa on pyörinyt. Niin sit kun jotenkin on täällä itsekseen yksin, niin sit se jotenkin konkretisoitu, että mä oon oikeasti tehnyt asioita ja mennyt eteenpäin. Eteenpäin elämässä ja mun taiteellisessa kehityksessä. Eikä vaan sillä, että mä vahingon asiaa, sit mä oon täällä muutama pysähdyksissä. Välillä se tuntuu siltäkin, mutta ei se oikeastaan sit oo. Mä katson mitä kaikkea täällä on. Niin just tää kun tää sai maalattua nää seinät kaikki, niin onhan tää nyt 1000 kertaa kivempaa kuin jossain muuten vaan pönöttää jossain epämiellyttävämmässä paikassa. Mä nyt valtelen tässä, kun mulla on vähän selkäkippeä ja kaikkea ja paikat koskee. Toi käy aika niskan päälle toi saven veivaaminen. Niin mulla on tulossa sieltä semmonen yksi isompi projekti. Tai nyt on siis toinen tehtävä tuo koululla. Mä toivon, että se toimii. Koska me vähän niin kuin harjoitellaan moniosaisia muotintekoa, mutta tapani mukaan tulin hulluksi ja vedän kaiken yveriksi ja saan hirveästi inspiraatiota ja räjäytän pankin. Ja sitten me kirjoin komikkeja valmista, kun mä saan liian suuret ideat ja suunnitelmat. Niin. Joo. Vois nyt siveltimet huudella. Noi nyt meneekin tossa. Niin. Joo. Mennäänkö suihkuun? Joo.
Jenni meneekö ne nyt suihkuun? Tuli mieleen jotain kalavitseja, mutta ehkä nyt ei. Ehkä nyt säästellään niistä. Tässä on tosiaan tilaa, mutta mä aina unohdan. Tai sitten mä kasaan siihen kuitenkin ottaa blokkeja, että mä en pääse sit läpi. Niin. Varmaankin nyt meikkienpesuun. Tiedä, pesin tän kyllä eilen. Tää menisi periaatteessa toinen päivä. Vähän kostuttaa freesaa. Menee huomenna sitten bileissä. Joo. Aika kiva pöhinä ollut tuo kyllä. Tai semmonen tekemisen riemu ja hyvä semmonen rauhallinen tahti. Ei liian jumittava, vaikka haasteet onkin, mutta et kuitenkin menee eteenpäin koko aika, niin se on oikein kivaa, mukavaa. Mutta sitten mä saisin pidettyä sen sellaisena. Ja sitten mä pyydettiin yhteen projektiin, että mä voisin tehdä musaa. Siinä on nyt runsaat 10 päivää aikaa tehdä. Niin kuin mulla olisi tarpeeksi, koska mulla on sitten tämä Vaneri-veistosprojekti, mitä minä teen silloin, kun ei ole muuta. Ja sitten tosiaan on savihommat, mitä on nyt vielä viikko, vähän reilu, 5 vai 7 päivää. Ne kun vaihtuu sitten valokuvaukseen. Niin. Tekemistä riittää. Tämä oli hassua, kun mä olin tässä just edellisenä päivänä miettinyt, että pitäisikö mun käydä kattoo, mitä mun vanhalle Soundtrapille ja noille bandläpeille ja tollasille tileille kuuluu ja koittaa tehdä koneella taas musaa tai sellaisia niinku sampleja. Koska mä mietin, en tiedä, onko tämä nyt kehu vai semmoinen niinku itse ironia, mutta mä haluaisin hirveästi vetää jotain, tiedätkö, vähän freestyle-räppiä, vaikka mä räpistä välttämättä tykkää, eikä se sillä ole, mutta mä luulen, että muuta irtoisi jotain. Että kaverit on aina vähän ihmetellä, että miksi et saa mennyt vetää jotain. Ja mä keksin kaikkia omia lyriikoita. Mutta se on ehkä vähän eri, koska sit siinä on se sävel valmiina. Niin mua tavallaan kiinnostaisi nähdä, että mitä kaikkea sieltä tulisi ulos sitten, koska se on aika sellaista, niin kuin, voi mennä aika syviin vesiin. Mitä kaikkia vihaa ja kaunaa sieltä löytyy. Niin. Tehdä sellaisia kivoja sampletaustoja tai semmosia fiilistelyjä jotain. Niin. Mullahan olisi kyllä nyt omia biisejä tai projekteja tai tällaisia, mutta ei mulla nyt siellä, kun ei mulla nyt niinku ole sellaista bändipoppota onnistunut. En ole onnistunut saamaan semmoista tai pitämään sellaista tai pari yritystä oli ja yksi semmoinen, missä käytiin Ahkerankin reineissä, mutta se oli korona-aikaa. Ja sitten oli se eka keikka, niin mä olin just kipeä, mä muutin just silloin. Niin musta että se pojat ehkä vähän kyllästyi siinä vaiheessa hommiin. Heillä oli sitten muitakin projekteja. Mutta niin, sillä ei kiva, että olisi, vaikka onkin tämmöinen 10 päivän pikainen koulupeli, joku leffa, mikä nyt onkaan, projekti, mikä teen nyt musan. Niin on tavallaan vähän niin kuin vapaat kädet kuitenkin. Ja että se olisi kuitenkin, että minut haluttiin, koska on kuultu, että minä teen musiikkia ja se kuulostaa hyvältä ja kivalta ja tahdomme nyt sinut tänne tälleen. Se vähän tuntuu, että jos bändihommissa on, niin pitää olla semmoinen jo vanha niin kuin tuttu tai kaveri jostain tyyli vaippaikäisestä asti, että silloin siitä asti hengautu. Se ei niin kuin riitä, että sä oot vaan hyvä soittaja tuuta ajalla reineihin ja sitten asioita, eikä vedä hirveitä perseitä tai sekoile, niin vaan se pitää olla vähän kuin kaveri, mikä nyt on ihan ymmärrettämää, mutta välillä se tietty ärsytti, kun oli sitten halunnut ehkä vähän niin kuin kokeilemaan, mutta ehkä sitten on myös se kokemattomuus siinä, mikä sitten jotenkin otti silmää. Joo, ehkä mulla sitten tulevaisuudessa, en tiedä, tuolla on tosi paljon tosi niin kuin lahjakkaita muusikoita tuolla koulussa, musiikillisesti lahjakkaita ihmisiä. Ja meiltä löytyy jopa yksi pianon virittäjä. niin, mitkä on niin mahikset, että on tiivistynyt tuonne yhteen paikkaan noin paljon kaikkia luovia ihmisiä ja luovaa niin energiaa. Se on ihan mahtavaa. Se on aivan mahtavaa. Joo, mitä kello? Oho.
Se on näköjään 9:30. Kai voinko mennä pesee naamoja. Mä en tiedä. Mä varmaan vetän sen vaan kuivasampu. Tai siis mä käyn aamulla suihkussa. En tiedä. En tiedä. En tiedä. Mietin, onko mulla mitään muuta järkevää. Todennäköisesti ei, mutta onko mulla mitään muuta epäjärkevää? Tiskikonea päällä, kuten kuulette, olen tiskannut tänään. Voin herätä aamulla puhtaaseen keittiöön, mikä on aivan ihanaa. Se on muuten erittäin feng shui. Kiinassa ne ainakin uskoo, että jos on likainen keittiö, niin huono naima onni. Ja mulla vähän ilmeisesti on ollut vähän huono naima onni. Tässä nyt 10 vuotta sitten seilataan, että 10 vuoden edestä tiskejä pitää tiskata, niin ehkä sitten tasoittuu. 10 vuoden edestä puhtaita keittiöaamuja. Se on ihan kiva, vaikka ei sieltä tulisikaan mitään sitten. Mitään sulhoa tai morsionta tai mitään semmoista. Toi tosiaan. Piti katsoa 16. tammikuuta puolesvälissä mennään. En tiedä mitä kaikkea oikein tuun saamaan tähän. Tai miten mä sitten editoin tähän, kun mulla vielä vähän jotenkin semmoinen, että ei kehtaa kuvata, eikä kaikki halua olla kuvatuksi, mutta toisaalta haluaisi sellaista, niin kuin, mitä sitä oikeasti on sellaista niin kuin vuorovaikutusta siellä ja tunnelmaa ja ihmisiä ja kohtaamisia, että sitä välittää. Mutta tietenkin niin kuin pieni paikkakunta ja pienet piirit, ne ei kaikki sillä halua olla esillä sitten. Mikä on ihan fine. Niin. Kai mä sitten höpöttelen täältä, että tämä voisi overata, en tiedä. Tämä on vähän nyt tämmöinen testikuukausi. Jotta mä ajattelin, että jos mä sillä sitten kerran kuussa julkaisen sellaisen tavallaan kuukausikoosteen sitten. Ja, että millaista on tämä taiteilijaelämä täällä Kankuupiessä. Semmoinen mutta ootan nyt sitten tälle vuodelle. Siitä eteenpäin sitten tiedä. Kyllä se sitten selviää. Tai selvinnee. Selvittää itse itsensä. Ei mulla pakko nyt mennä sinne peseen aamaan nukkuu. Ei, kyllä mun varmaan ehkä pitää pistää toi päällinenkin. Se et jäämetty. Paniikki. Koira paikalla. Kahvi kupissa. Ruuat pöydässä. Meikä snatch. Vähän räjähtänyt tukka, mutta